Moi ja tervetuloa uuden videon pariin tänään sitten, että kun tämä ikonisarja, eli ostetaan 10. ikoni meidän tiimiin, eli sitten on niinku tokavika jakso tänään jo kyseessä, kyllä vain. Eli pikkuhiljaa meillä on full ikonitiimi kanssa, mä tiedän, että nimi on 8 ikonia, tässä on 9 ikonia, oli entuudesta, vaihtaa tämä nimi nyt myöskin sitten, ja kaksi paikkaa työttävän, eli pohjapelaaja sekä Cammy. Tänään ostetaan Cammy, jos olette veikata nopeasti, kuka se on, niin veikkaa kommentteja, kun mä nopeasti paljastan sen. Ja sitä niin vielä, kun aloitetaan tämä jakso kunnolla, niin droppaa tähän videon tykkäys, jos tikkaat, näin tilaa myös kanava, jos olet vielä uusi täällä, nyt sitten lähtee, eli aloitetaan nimenvaihdolla. Mä ihan just ostan se uuden ikon ja kerron kuka se on, eli nyt sitten tosta, ettei unohdu, niin rename ja nimeksi 10 ikonia. Pistetään itse asiassa nimeksi yhdellä vajaa, ei kun niin äätään jo. Pistetään vaan 10 ikonia, se on ihan fine. Saa luvan nyt kelvata tän toiseksi vikan jaksona. Sitten vikaisen jakson ostetaan se puuttuva ikonia, voitte ehdottaa kommentteihin, kuka pohja me ostetaan sitten vielä. Jos on ehdotuksia, niin antaa tulla vaan. Mutta on nyt kuitenkin done deal, ja se ikoni, joka mä ostan tänään, on sitten... Veikatkaa vielä nopeasti, jos olet veikata, mistä se paljastuu. 1, 2, 3. Prime Dennis Bergkamp. Kyllä vain. Pakkohan supportaa Arsenal, eli Arsenal-ikoni kyseessä siis. Ja niinku kova kortti myöskin Fifassa varmastikin. En ole se paljon, joka pelannut draftis pari kertaa on saanut, mutta niinku... Ei se kyllä usein tule draftiinkaan, että niin aika silleen... Uusi tuttavuus mulle Dennis Bergkamp niinku Fifassa, mutta kuitenkin tämä 92 overall ikonia. Se maksaa niinku marketista ostettua 475 tonnia on halvin tässä näin. Mä voin jo nopeasti tsiikata, mitä ton niinku SBC maksaa. Mä kuitenkin ostan sen marketista, mutta jos haluaa tehdä niinku, haluaa Dennisin first owner, haluaa ne paketit, niin toi SBC maksaa tätä kuvattaessa PS4 niinkin paljon kautta niin vähän kuin kunhan nyt löydän sen, tässä on niin paljon ikoneja täällä Footpinissa, että herran jestas, koitan nyt tältäkin löytää jotain oikeeta. 699, koita ei muista vörttiä, Xboxilla se on 662, et niinku se on halvempi ostaa marketista. Tuskin niistä päkeistä kuitenkaan tulee mitään, että jos se first order on niin tärkeä, niin ostakaa marketista. Mä ostan nimittäin tästä. Mä varmistan, että se tullut halvempaa, vaikka en mä kyllä usko. Eli päivitetään vielä kerran hinta noin. Ja edelleen 475 on halvi, eli se on sitten tosta noin ostettu. Tuossa oli Hunterakin, mutta se oli niin paljon kalliimmalla, että ei mitään järkeä. Eli täältä löytyy tosissaan 84 pace, 91 shooting, 90 dribbling, 86 passing ja 78 on sitten physical. Tupla 4 tähden medium, 6'1", pitkä oikeajalkainen kaifari ja löytyy 77 strength, 82 stamina, 93 peräti finishing, se on kova, 85 sprint speed ja 95 composure, 91 shot power, 94 sijoittuminen, 94 penalties, 93 volleys, 81 agility, 82 balance, 95 reactions, 94 ball control ja näin poispäin. On kovia statsia, 82 curvia ja 89 dribblingia muun muassa, että kyllä täällä kelpaa pelaa. Toki niin saman hintaan saa parempia kortteja, niin kuin ei ikone, se on omattakin selvää, koska niin kuin, ikonit ei ole kovinkaan vörttejä nyt, mutta kun tää on ikonisarja, niin ei tähän käy mitkään muut kuin ikonit tietysti, että se olisi niin kuin aivan pähkähullua ostaa joku muu parempi pelaaja vaan, koska niin kuin se ei vaan toimi tässä yksinkertaisesti, ja nyt kuitenkin ollaan aina yhdellä vajaa, niin oli musta kiva ostaa Dennis, se on kuitenkin kova kortti, menee tonne oikeeksi kämiksi. Noin vähän niinku laitureita nää tavallaan niinku mä kutsun laitakämeiksi, että ne on käytännössä kuin RM ja LM inkepsi. Ehkä Dennis, se on niinku Dennisin ideaalipelipaikka, mutta se nyt kuitenkin menee tässä formassa niin hyvin, että mä pidän sen tuolla, koska kuitenkin litti on keskellä ehdottomasti, ja Dennis sit menee tonne. Mä heitän yhden vaihdon myöskin, että mä heitän niinku hulitin kärkeä Del Pieron tonne niinku kämiksi, mitä mä puhuin tässä viimeksi, että mä ehkä kokeilen tälleen päin, niin katsotaan toimiko tää vielä paremmin tälleen. Eli Del Piero oli meidän edellinen ostos, sillä mä oon pelannut vasta yhden pelin, teki siinä maalin ja näin, se oli viime jakso siis tätä ikonisarjaa, ja nyt sitten näyttää kyllä kovalta jengiltä, mutta niin kuin se on puuttuva palanen, yksi CD, mä kerron kommenteissa, kuka me sinne hommataan vielä. Otetaan nyt Bakayoko pois, joku muu pohjapelaa tähän toiseksi vikaan jaksoon, että Bakayoko pelannut pari jaksoa putkeen, niin nyt sitten vähän vaihtelua sillekin tontille, eli mitä mun sitten löytyykö klubista, katsotaan kultapelaajaa, eli Tots Casemiro ei mielellään, se on toki huikea pohja, en mä sitä, mutta mä oon pelottanut niin paljon, se on mun supertiimissäkin, niin ehkä joku muu pohjapelaaja. Mennään sitten tonne Low to High, ja täältä löytyy De Rossi, heitetään se tällä kertaa. Täällä ei ole pelannut kuin vaan kerran, siis tääkin niinku, laittomaan on pelannut niinku, tein tässä sen yhden jakson, mutta siis sitten statsit 80 pace, 95 defense, 96 physical ja muutenkin tosi kova, et ei oo vaan tullut pelattua, kun niinku... Sille en mä nyt tässä vaiheessa enää niinku tälleen syyskuussa pelaa FIFA 18 hirveästi enää, että on niinku vähän silleen motivoinut. Mä teen videot, joo, ei siinä, ne on hauska tehdä, mutta silleen niinku muuten vaan ei tuo oikein pelattu enää. FIFA 19 on niinku käytänyt jo katseeni, ja kun tää video tulee ulos, mä oon ehkä jo Saksassa, ehkä, se riippuu päivästä. Mut kuitenkin lähes siis tällä viikolla Saksassa, sitäkin tällä viikolla ei oo tulkka niin paljon videoita, eikä niinku tää viikko vaan tämmönen niinku... Tulee vähemmän videoita, koska on Saksassa, niin kuvasin ennakkoon teille videota täällä Suomesta myöskin, ja on siis tuolla EA:n Capture, jos kuvasin 19 kontenttia, tilaa kanava, niin et missaa niitä, eli tänne tulee niinku FIFA
19 aikaisemmin kuin monille muille kanaville, ennen kuin peli julkaistaan ainakin. Elikkä tota noin, niin joo. Olettaa, että mä oon Saksaan päässyt, siis kutsu tuli ja tota noin, niin liput on jo, lentoliput ja tälleen, hotelli on varattu ja näin, EA hoitaa. Mut siis emme tietysti 100% varma, että onko tapahtunut jotain tässä välissä, mut enköhän mä oon Saksassa ja varmaan Twitterissä voi lueskella niinku mun kuulumisiakin, että ota mun Twitter haltuun, että Snipuks HD linkki on videon kuvauksessa, jos kiinnostaa. Siellä mä niinku päivittelen nopeampaa asioita, mä onks fitnessit, mä heitän tästä fitness vielä plankille ja näin. Eli tuli Twitterkin mainostettu osa, mä otan myöskin mun IG-haltu, hei, sopivasti. Sinne tulee aina silloin tällöin kuvia, vähän ehkä epäaktiivisesti, mutta kuitenkin @snipuksig löytyy ja deskissä on linkki. Mutta eiköhän tässä on nyt tiimi kondiksessa, näyttää kyllä hyvältä. Et onhan tää niinku hieno tää niinku ikoniteema tässä. Mä ainakin meitä siitä ite tikkaa, että kun 10 ikonia samassa tiimissä, kun tulee niinku vielä se full ikonitiimi, niin ai että. Kyllä se on niinku 5/5 kokemus. Mä voin nopeasti tsiikata, että mitä kaikkea ikoneja on niinku tarjolla. Niinku, ainakin moni on pyytänyt mikäs hänen nimi nyt, se hollantilainen kaveri, se pohjapelaaja. Toi, mä haluan muistaa sen ennen, kun mulla tuli vaan Kluivert, millä se on hyökkää. Mikä sen nimi oli? Se, ei siis ei Ruud Gullit, kun toi. Mikä sen nimi? Rijkaard, totta. Niin sitä on moni ainakin ehdottanut. Sit löytyis myöskin, mitä kaikkea, Petit on ainakin saatavilla. Viera mulla toki on, se on ehkä kaikkein paras. Mennään se vähän nopeampaa nyt. Hetkonen, miksei tässä ole ikoni liikaa? Meniks mä sen ohi? Tossa aikoin, se jotenkin missasi. Okei, kuitenkin mä katson niinku mitä on CDM kautta CM ja ikoneja saatavilla. Elikkä tossa on, no Matheus on totta kai, se on ehkä vähän turhan tyyris. Tää ei oo se prime, tää on se toiseksi paras. Mitä muuten tää maksaa, tää 91 Matheus? Onks tää kuinka kallis? Itse asiassa tää ei oo paha hintana. En mä tiedä, onko tää vörtti silti. Prime voi olla vähän liian kallista, siis silleen niinku on mulla coinsa siis 1.5 miljoonaa edelleen ja FIFA lähestyy loppua, mutta kun mä oon niitä Barsan pelaajakin, niin katsotaan mihin mä käytän rahat. Mitä Prime Matheus maksaa? Niin mulla on se laina. Täytyy se, en mä voi tsiikata sitä tosta, kun se meni siihen lainaan aina. Mä tsekkaan marketista sen. Sit mennään peliin, okei? Pientä viivästystä vielä, pahoittelut, tai no, mitä mä pahoittelen, tää on mun kanava, mä teen videota siellä, mitä mä haluan. Joo, yli milli, en tiedä haluanko näin paljon käyttää, tuskin. Mut toi toinen Matheus, sitä voisi harkita, en tiedä, voit ehdottaa kommenteissa. Mut nyt etin vastuuta, kuitenkin pelataan yksi peli ykkösdivarissa päivän vastustaja, me saapuukin sitten tässä. Ja tänäkös tiimi tulee vastaan, siellä on kova tiimi, paljon Totsa, Tots Douglas Costa, Mertens ja Nainggolan, Hamsik, Alan, Alba, Adan sekä Kodin, sit on Prime R9 ja Futis. Voittaja, Virsalkko ja ehdokas varan, eli normivarainen toisin sanoen, mutta siis full spessukorttitiimi, kun 185 reitingä, varmaan bronssipenkkityyli, että kuitenkin ton tiimin reitingi olisi niinku ilman penkkiä todella korkea ja siis tosi kovan luokan tiimi. Aika tiukka matsi voi tulla, tai siis en mä siitä tiedä, saa nähdä, mutta ainakin molemmilla kovat, erittäin spesiaalikorttitäytteiset tiimit, molemmilla full spessukortti jengi siis, ja me itse vähän ikoneja, mutta tuolla on se R9, se on kyllä niinku, no se on pelin top-ikoni, niinku top-ikoneja on mun papereissa. Mä sanoisin, että oikeastaan se niinku ihan top-ikoneja on ehkä, jos pitäisi sanoa top 5 ikonit, tää on niinku, no mä en edes laske Littiä mukaan tähän, koska niinku Litti on ylivoimainen, mutta sit niinku muuten Litti ulkopuolta top 5 ikonit, niin ehdoton nelikko on niinku omilla pelipaikoilla niinku R9, Hulit, Viera ja Maldini. Ja sitten ehkä viides olisi mulla Rio Ferdinand. Se on vaan niin sairaan hyvä toppari. Siis se on niin metatoppari myöskin kuin olla ja voi. Sitten on muitakin hyviä ikoneja. Niin kuin Matheus on kova sen prime ja Plank on kova ja onhan näitä. Mutta siis varmaan Hulit, R9 ja Viera on kuitenkin se yleisin top 3. Niin kuin, ja se on niin kuin, ne kolme on kyllä älyttömiä. Mä en itse R9 tosissaan omista paitsi sen lainakortin. Mutta niin en kai tullut hankkia tässä vaiheessa. Carlos kokeilee ja se uppoo. Roberto Carlos, vasuri puhuu. Kyllä. Tän takia mä hommasin Carlosi, että makso pikkusen coinseja, mutta niin sillä on niin hyvä veto, katsokaa ja oppikaa näitä lisää, kiitos. Mä tein Roberto Carlos kärjessä challengein myöskin aikoinaan, ja se oli ihan hauska haaste, ja se olisi yllättävä, että teki ekas pelissä etsinyt maaleja, kun niinku kaveri luovuttaa kaikissa vaiheessa, mutta sit tokassa teki vissiin, jos se väärin muista, niin 5 maalia, tää on sit sen kaiketi 6. maali. Aika nätti byyri kyllä kieltämättä, että just siinä boksi ulkopuolelta Carlos upottaa sen, mistä se on on edelleenkin siis tunnettu, vaikkei toki pelaa enää, mutta tunnettu kaveri totta kai yhä. Ja kyllä se vasuri oli vaan aikoinaan jotain niin legendarista, että vaikka on niinku real legenda ja totta kai Brasilian maajoukkueen legenda myöskin, niin arvostus Carlosia kohtaan on kyllä suuri. Nyt vaan tarkkana sitten Douglas Costa siellä jekkuille, viritään se skillaa totta kai taitava pallon kanssa. Mutta Viera nappaa pallon kuin lapselta tikkari. Sitten Litti hakee uudestaan sitä Vieraa. Okei, piti syöttää Bergkampille, mutta ei onnistuttu. Viera, come on. Se oli vähän kova syöttö. Ei pysy Vierallakaan tuollaiset pallot jalassa näköjään. Del Piero
koittaa prässäillä. Hyvin pelaa Virsa alkoi kuitenkin eteenpäin. Nyt tarkkana, hyvä. Helposti napataan pallo tästä näin. Ja nyt sitten meidän strikeri Hulit pallossa hakee vetoa. Okei, se blokataan ja kulmalla jatketaan. Ei siinä. Se vissiin Janetti antamassa kulma. Haetaan tuohon etutuopalle. Hulit on siinä. Hulit pääsee kokeilemaan ja De Rossi taistelee. Ja 2-0, anteeksi, pitäisi sanoa 1-1, mutta 2-0 tosissaankin. Meidän ainoa ei-ikoni iskee myöskin maali. Hyvää vääntöä. Joka näyttää toisaan niin kuin sen pallon, mutta De Rossi tulee sieltä jostain takaa ja riistää pallo ja tokalla tatsilla upottaa pallon maaliin. Just näin. Tätä taistelua sen, että mä halusinkin De Rossilta ja koko joukkoilta totta kai nähdä. Eka Hulit puskee hyvin sille, että se on niin, niin kova pallo, että Arenilla vaikeuksia sen kanssa. Toki saa vielä torjuttua, mutta torjuu suoraan siihen De Rossin etäisyydelle ja siitä sitten ripari. En sano, että helpot riparit, koska siinä saa oikeasti vähän vääntää, mutta kuitenkin hoidettiin homma kotiin. Nyt sitten kickoffista Kosta Schmeichel torjuu, mutta pallo jäi siihen pyörimään. Carlos hoitaa vieralle. Sitten Litti, otetaan meidän debutanttia Bergkampia messiin. Tämä on kyllä niin huikea pallon kanssa, että pallo kyllä pysyy. Toki sen dribbling on silti liian huono. Siis toi pitäisi oikeastaan olla niin kuin 99 ball control. Siis jos olet tehnyt Bergkampin pelaavan parhaan pelaan, kun siis sen pallonhallinta, se oli niin kuin, se oli jotain ihan niin kuin next level settiä. Siis oikeasti se oli niin kuin pallon kanssa aivan älytö. Se voisi olla vielä niin kuin paremmatkin statsit siellä, mutta on tuolla silti niin kuin ihan jees statsit. Ei siinä. Del Piero nyt täällä pallossa. Palataan Litille keskelle sieltä Hulittia ja olisiko 3-0, Janetti tee liikettä, nouse nyt vähän ylöspäin, se olisi voinut jeesata, niin kuin nousta siellä laita avoinna, mutta ei. Mä vähän niin kuin menin sitten, tai ei ole oikein ideoita mulla tuossa, kun mä odotin Janettin nousua, mutta sitä ei koskaan niin kuin tullut, ja sitä kautta sitten menetin pallon, mutta Viera kyllä riistää meillä koko ajan pallon takaisin, ja niin kuin pohjalla De Rossia Viera, se on vähän ehkä ylivoimainenkin kaksikko. Dennis Bergkamp, ja oi, loistava finesse, vasempaa yläpörsää, se on 3-0, ja hyvää yötä. Paussipyyntö tulee myöskin Stenholm 1080-seltä. Onko se reitsku tekan puoleen? Puoli tuntia pelikellossa. 3-0. 1-2-3-4. Ja sieltä tulee You Lost Your Connection to Your Opponent. Klassikko. Klassikko tällä tiimillä, että ei ole joka reitskuitti, eikä varmaan viimeinenkään. No en tiedä, tiukoille menee, kun yksi jakso on niin kuin kuvattavana, mutta kuitenkin helppo voitto. Hyvä, että myöskin Bergkamp iski maali, että ei ehtinyt paljon niin kuin olemaan kentältä. Puoli tuntia se pelailija sai yhden paikan ja varma finesse yläpeltiin. De Rossi iski myöskin maali. Mä en tiedä, onko yläpelti ehkä vähän väärä termi, se on ehkä jääkiekkotermi, mutta kuitenkin. De Rossi tuossa on taistelija. Carlosin maali oli myöskin nätti. Hulit ja vierasyöttäjinä. Mikä outo, niin Litti ei tehnyt maalia. Pelattiin liian vähän aikaa, että Litti ei ehtynyt tekemään maalia. Siis ihan puhtaasti ei ehtinyt. Jos mä oon koko matsin, totta kai se olisi tehnyt maalia, sanomattakin selvää, mutta kuitenkin. Täältä löytyy highlightseista Carlos ja ei löydy Bergkampia, koska se teki sen maalista, luovuttiin ennen kuin ehti peli jatkoa, mutta tästä kuitenkin Carlos tekee, siis tossa on just tommonen siistin näköinen ulkokierre tossa pallossa. Upea veto, vaikka on toki hienompiakin tehnyt, mutta silti toi oli upea veto, ei siinä niinku, ei mitään valittamista, ja siellä Veskana oli Tots Adan muistaakseni, niin on vaan voimaton yksinkertaisesti, ex Real Veska Adankin on. Mutta joo, toisaalta vaan yhden vedon meitsi, 6 vetoa, 5 maalia kohti pallohallinta, mulla kaikin puolin peli oli mun hallinta, ja Divaris myöskin menee hyvin, 5-0-1, että Road to Division 1 title, kenties tulossa. Kuinka monta titteleä muuten mulla on ykköstivarista, ei harmaita kaavistusta. Ei edes hirveen monta itseasiassa oo tänä vuonna. Mutta jätän sen vielä mysteeriksi, nimittäin koska se paljastuu, niin se paljastuu mun Klaptors, minkä mä tein ihan FIFAn lopussa. Et kun mä oon ostanut kaikki pelaat, niin käyttänyt tuonne 1,5 miljoonaa pelaajiin ja näin, ostanut varmaan parsan pelaa, Ranska rikkaaksi niin kuin lopettelut sen sarjan. Niin sit kun kaikki tää on tehty, sit tulee Klaptors, siellä on niin kuin full ikonitiimi ja kaikki, jos tarkoitus on niin kuin silloin kasassa. Mut kuka se viimeinen ikoni sitten on? Siitä voitte kommentoida, että tää jakso nyt, gameplay oli vähän ehkä lyhyttä, koska tää tiimi on vaan liian ylivoimainen, että ei se on mun vika, että mä oon ylivoimainen tällä tiimellä. Tää on kova jengi. Mä olin kyllä kova jengi vastassakin, mutta ei ollut vastusta tälle kuitenkaan loppujen lopuksi. Myöskin tää 4-2-3-1 forma. Mä alan koko ajan vaan enemmän tykkäämään tästä, että niinku mä oon pelannut tällä niinku Foot Champs, eikä mä tiedän, että tää on niinku monien mielestä ihan pelin top formation. Mä kokeilin tätä, kun mä pelasin Foot Champs ja Activision. Mä kokeilin tätä formaa niinku monta kertaa, koitin oppia tämän formaan. Jotenkin se on tää vaan niinku klikan. Mä täällä niinku Divarissa, toki siis on niinku helpompaa kuin Foot Champs, tai siellä niinku ainakin rennompaa. Onko sit helpompaa, se on vähän mielipidekysymys. Se on niinku chillimpää kuitenkin, että kaikki on niinku niin tryhardia välttämättä. Niin ainakin tässä niinku tällä jengillä on niinku erittäin hyvä forma, että varsinkin alaspäin siis toi kahden pohjan ja niinku tän alakerran niinku yhteistyö, niinku tää on ihan mahdotonta niinku hyökätä tätä vastaan, niinku, että toskin niinku toi pääsi yhteen paikkaan, ei tehnyt siitäkään. Ja jopa niinku Schmeichel tori, se kertoo niinku jotain jo, että niinku, et en päästä maalle, vaikka Schmeichel on maalle, se on aika hyvin. Nimittäin tää itse Veskana ei oo mikään mun suosikin, mutta siis Viera ja
De Rossi pohjalla on liikaa. Et mä tein niinku enemmän maaleja mun pohjapelaajalla kuin mitä mä päästin yhteensä. Et De Rossi vasta toinen matsi, oikeastaan pelannut vasta 120 miinsaa, että toi toka peli oli niin lyhyt, mutta kuitenkin teki myöskin ekan maalinsa, klubin debyytti maali. Hieno juttu, myöskin Bergkamp. Eka peli ja eka maali on siellä sitten. Sama mitä Del Pierrokin teki viimeksi yhden maalin. Nyt ei päässyt tehoille, mutta aika vähän vasta pelaskin, mutta kuitenkin. Tää video alkaa olla tässä. Mä ihmettelen, että eikö mulla oikeastaan ikoniliigamanageria, saisi Del Pierrokin Kemille, kun siitä, se on ikoniliigamanageri vissiin on kuitenkin olemassa. Moni kommentoi siitä, ja siis kyllä mäkin olen nähnyt sen joskus, mutta mulla se sitä on. Niin kun mä päätetään just tää video, voitte lopettaa jos haluatte, mutta mä nopeita katsovia marketissa. Onko sitä ikonimanageri liiga niin, niin korttia ylipäätänsä? Kun mä en oo sata varma, venatkaa, ja se on täältä Consumables totta kai, Manager League. Joo, ja sitten Gold. Löytyykö sellaista nimittäin? Voisi laittaa se Wengerillä, jos sellainen tulee vastaan. Katsotaan. Tää on hankala, kun tässä ei voi sillä niinku hakea tiettyä liigaa, vaan tää on just tälleen tehty pirun hankalasti ärsyttävää tällainen niinku hakeminen, kun kaikki niinku on samassa. Ja aiemmin se oli niinku enemmän vaan, että samassa. Pikkuhiljaa niinku EA on tehnyt helpommaksi näiden haun tiettyjen asioiden, tiettyjä sopimuksia, mutta nää on edelleen tälleen niinku sekasotku. Mutta löytyykö ikoniliigaa? Onko sitä olemassa? Jos joku tietää varmasti, niin kommentoikaa. Mä nyt tässä pari sivua katsoin, jos se ei löydy, niin sitten ei oikeasti vaan löydy, sitten ei voi mitään. Venatkaa, mitä tossa oli, Italia vaan, mä katsoin niinku vaan iin. Ja mä oletan, että se on kuitenkin tossa on niitä olemassa, icons. Mä oon pihiä, otan tosta 200 coins, jos löytyy, ja otan sen Wenger. Sitten niinku, joo, tossa on 200 coins, ja kyllä niitä oli. Miten mulla ei klubissa yhtään, mä en todellakaan tiedä, mä oon kuitenkin niin paljon päkkejä, vaan enkaan käyttänyt mihinkään, mutta noin. Tosta Wenger, nyt on sitten Del Piero myöskin jatkossa kymppikemillä. Tää video on nimittäin tässä. Jos sä dikkasit videosta, droppaa meistä tää videon tykkäys. Tällä on myöskin mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Tässä vieressä on myöskin pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekata, klikata. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä, linkit videon kuvauksessa tuolla alhaalla. Se ois moro!